Ei ukki. Haluatko sä syödä mun kanssa lihapullia? Joo, kyllä mä voin syödä lihapullia. Minkälaisia lihapullia? Ruotsalaisia, suomalaisia, venäläisiä, ikealaisia, virmaalaisia, minkälaisia? Kerro vähän. Hetkonen. Tää kuulostaa joltain. Ihan niin kuin tää olisi tapahtunut ennen. Me oltiin Ikeassa eilen ja me syötiin lihapullia. Se olet sinä, rosva. Nyt tulee turpiin. Goddammit, mut sä et selviä tällä kertaa. Pam, pam, pam. Noin, nyt mennään takas päämajaan. Minne sä luulet meneväs? Tulit takas. Oh no. Noin, nyt se sai turpiin. Nyt täytyy etsiä minimies. Hetkinen. Joo, se on se pyöri. No, nyt mä menen etsiä minimiestä.